Morjesta porukka, miten menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa No Man's Landille. Tämän päivän aihiona me myrkytetään pellot, pannahan ferti peltoihin. Käydään hakemassa tuohon puimuriin se 6,1 pöytä ja ehkä mahdollisesti voidaan puidakin, jos siltä näyttää. Mutta lähdetäänpä siitä, että levitellään fertit ihan ensimmäisenä. Mulla on täällä jo Baxteri valmiina, ruisku perässä ja pitää muuten tankata nyt, kun ollaan tässä ihan vieressä. Niin, jos samalla laittaa sitten tankkiin tavaraa, ettei se pääse loppumaan, koska se nyt ei ole ensimmäinen kerta, kun näin täällä meillä käy. No niin, ei muuta kuin siitä vaan, ja se on niinku tämän päivän suunnitelma tämmöset. Katsotaanpas kuinka tosta, koska tää fertin levitys kuitenkin, tää on siinä mielessä kannattavaa, jotta aina tulee vähän parempi mitä enemmän fertailee. Okei, sit lähtee. Tiedä. Kaippa se tosta menee. Ei kai tää vesisade mitään vaikuta. Ei se missään tunnu mikään vesisade. Siinähän se on. Kyllä se puos oikein. Eipä tässä loppujen lopuksi kauhean kauaa mee. Nyt muuten huomasin yhtäkkiä, että tässä kannattaa ehkä tehdä nämä pellot sillä tavalla, jotta ne olisi hyvin tämän ruiskun levyisiä, niin kuin sillä tavalla, että ei niin kuin, jotta niin kuin kaksinkertainen leveys periaatteessa tähän ruiskuun nähden, niin silloin olisi aina kätevä niin kuin aloittaa siitä, että esimerkiksi tästä kun mennään tuohon suuntaan, niin vasen pää olisi tuolla pellon reunassa, ja sitten kun mennään toiseen suuntaan, niin olisi niin kuin toisessa reunassa. Niin silloin se tulisi koko pelto kerralla, eikä siihen jäisi mitään haukipaikkoja, koska nyt tuonne jää kuitenkin, tähänkin peltoon jää varmasti haukipaikka tuohon keskelle, mutta sitä nyt ei kannata lähteä siitä mun mielestä ferttaamaan kaikkia haukipaikkoja, koska tämä fertti on kuitenkin loppujen lopuksi, tämä on kallista, ja sitten taas sitä menee ihan jäätävästi hukkaan siinä kun sitä laittaa, niin ehkäpä se voisi olla ihan fiksu, jotta suunnittelisi pellot niin, että ne olisi sen verran kapeita tai sen verran leveitä, että sopisi tämä systeemi tähän niin kuin sillä lailla fiksusti. Koska nyt tuohon keskelle jää väkisinkin paikka, ehkä me joudun sitten vaan vetää vielä tuolta päästä kertaalleensa, vaikka yhtäkkiä niin kuin näytti, että tämä voisikin mennä, mutta ei tämä voi millään mennä, niin mä vedän tuolta toista päästä vielä kertaalleensa tänne, niin se on sitten aika lailla siinä. Thank you.
Nyt on fertit laitettu. Se meni jeesisti, ei mennyt edes paljon aikaa. Tää on oikeasti tosi nopea laittaa. Ei ollut yhtäkään paha homma. Ja tuota niin... tuossa on toi takapainokin on jäänyt tuohon. Viedäänpäs ruisku täältä pois ja... Viedään ruisku täältä veks ja... Sitten lähdetään kaupalle tuon puimurin kanssa. Ja myydään toi puimurin pöytä kaupalle. Mä uskon, että siitä saadaan sen verran rahaa, jotta... No, siitä saadaan, mitä siitä saadaan. En osaa sanoa. Että on tuo tallihin suoja, jotta se kastu. Näin. Oho, tämähän hyppäs suoraan katolle. Kova jätkä. Ei muuta kuin puimuripuikkoihin kiinni ja käydään hakemassa leviämpi leikkuu pöytä, puintipöytä. Niin nämä hommat rupeaa menemään vähän joutuummin. Katsotaan, saisi vähän virittääkin. 25, hei. 25 kilometriä tunnissa, ei herra jumala. Meillä menee viikko päästä kaupalle, mutta ei. Se nyt mennään tällä tavalla ja sillä siistehän tässä ole mikään auto. Näillä mennään mitä meillä on, mitä meille on annettu. Siinähän kuulkaa vesisade loppu ja aurinko tuli pilvien takaa näkyvihin. Onpas nyt kiva homma. Ensimmäisenä tosiaan pudotetaan toi pöytä tuohon. Paketellahan hollantilainen pihalle. Veseytyykö tämä samalla kuulkaa, kun tuli tuota vettä? Olipas hauska. Toivottavasti mulla nyt piisaa. Mä en tiedä yhtään paljon tosta saa. Ehkä 10 000. Toivottavasti tästä saisi nyt, 13 000, niin mä saisin 40 tonnia rahaa, kun se maksaa 39 tonnia se puimapää. Oho, 26 tonnia! Wuuu, okei, se oli vähän enemmän. Hei, en mä ajatellut, että mä noin paljon saan. Mä ajattelin, että jos mä saan siitä niinku 10 tonnin, niin. Vautsi, okei. Headers. Niin on, kyllä se onkin maksanut vaan 32 tonnia. Aivan. Mut tuolla 6,1, 38 tonnia. Ei mitään muuta kuin seostetaan siitä. Meillä jäi vielä 16 tonnia hauskanpitorahaa. Eiköhän ruveta ryyppäämään. Vähän mä nauran, kun tää ei sovikaan tähän. Tää on joku väärä. Sopii, katokaa! Nyt on urakkamallia! Jumalauta! Nyt lähtee! Nyt on semmoset värkit, että näillä! Mä rupeaa tulemaan valmistanut tällä sipasoon muutaman kerran kentän päästä päähän, niin kyllä on kuulkaa selvänä paikat! Saakeli! Mut seuraavaksi, hei, nyt seuraava hankinta, mitä mä haluan tehdä siis oikeasti, on se, että mä haluan myydä sen pyöräpaalikoneen vittuun. Mä vihaan sitä pyöräpaalikonetta. Se on jotenkin tässä pelissä se pyöräpaalien tekeminen. Mä en tiedä, miksi se on niinku semmoista, se on niinku omasta mielestä vähän tuskaa. Tai no, ei nyt välttämättä tuskaa, mutta se, että mä tykkään siitä, mä en ole löytänyt vielä siihen niin kuin sopivia kärryjä niiden pyöräpaalien kuljettamiseen. Niin kuin ne, mitkä viime jaksossa ostettiin, ne oli ihan järkyttävän paskat kärryt. Siis ei niin kuin,
Siis ne oli semmoiset kärryt, että mulla on aivan, mulla palo hermot niin lujaa, että ei tosikaan. Niin melkeinpä tota niin. Seuraavaksi tehdään sellainen homma, jotta kun tästä saadaan rahaa, niin myydään pyöräpaalikone, ostetaan kanttipaalikone sekä sitten yritetään grindata jostain fyrkkaa siihen, että saadaan se autoloaderi, joka ottaa kanttipaalit kyyttiin. Se maksaa 70, mitähän ne maksoi kaikki. Toi nyt saa tuolla ajella sen, mihinkä se ajelee. Mutta Bailing Technology, eikös tää tee tämä 76 tonnia? Tää, ei kun tää on tää, joo ei. 105 tonnia maksaa tuo, ja sitten sitten 70 tonnia toi. Elikkä 105 tonnia ja 70 tonnia, elikkä 175 tonnia. Tässä on grindattua rahaa pelkästään siihen. Jeetuna, onpa kallista. Viskitehdaskin on halvempi laittaa. On toi paalihomma. Mut sitten taas toisaalta mä hyödyn tosta paalihommasta tosi kauan eteenpäin. Ja sitten taas toisaalta, jos mä tässä kohtaa meen ja laitan viskitehtaan, niin vähän niinku tää sarjan idea tavallaan menee siinä, koska viskitehdas maksaa sen 125 tonnia, ja sen jälkeen, tiettäkö sitä rahaa rupeaa tulemaan, tulee ihan järkyttävästi. Siis sitä rahaa vaan tulee ja tulee ja tulee, eli ei mitään järkeä. Näpäs kuulkaa, oi, jätän hollantilaisen kuulkaa, täh. Ai. Sittenhän saisikin kuulkaa herätä, ja täällähän on kuulkaa kaikki valmista. Oho, mulla jäi puimakone koko yöksi käyntiin. Voi pahus soikohon. Sieltä varmaan on lepet ihan lopussa. Eipä se mitään, lepyä on tuossa kyllä, sitä saadaan tankattua. Eikä tässä kyllä kulu. Hieno ominaisuus sinänsä. Joo. Skavi, jöörä nyt. Siinäpä ei kauaa on mennyt, kuulkaa. On barleita, tankki täynnä. Pitää hakea Baxteria ja kärryt. Missähän helvetissä mun Baxteri on? Niin on, se on siellä tallissa. Ha. Itse ajoin sen sinne ja nyt en enää muista, missä se on. Hyvin menee, mutta menkööt. Dementia. Sille, se on välillä vaikeeta näitä asioita muistaa. Ai, kyllä tää kuulostaakin niin hyvälle. Tää kuulostaa aina hyvälle. Vanhalla kunnon valametilla. Perkele, homma hoituu homma kuin homma. Siitä ei pääse mihinkään. Se etupaino on kyllä rajun näköinen. Mun mielestä se on jotenkin vähän semmoinen, että se ei mun mielestä sovi tähän raktoriin. Mutta perkele, kun sitä on pakko käyttää, kun tää on niin köykäinen, niin. Sitä on vain pakko käyttää, mutta mun mielestä se ei sovi kyllä tippaakaan tähän. Se ei sovi tähän. Se jotenkin vähän töhö. No niin, sieltä ensimmäiset satset. Satsit ohraa vain kyytihin ja tuo sammuttaa, jottei kulu polttoaineet. Tuossa onkin hyvä käydä aina tyhjäilmässä, eipä sinne mehku kaksi tankillista suurin piirtein kerralla, ja sen jälkeen se onkin aina täynnä, että jotta. Mä en oikein tiedä, että veisikö sen suoraan kauppaan, aina kun se tulee täytä. Ei, en viekään. Mä vien sen siiloon ja kuskaan ne sitten sieltä vaikka seuraavassa jaksossa siilosta kamat tuota, niin
Niin. Myyntihin. Eikö se ole silloin ihan hyvä? Ja katsotaan sitten seuraavassa jaksossa, mitä me saadaan sillä rahalla ostettua. Mulla ei ole, niin kuin täytyy sanoa, että mitä ei ole niin kuin mitään käsitystä. Mulla ei ole arviota, mitä me voitaisiin näistä ohorista saada. Niin kuin, jos niin kuin laskee yhteensä se hyödyn mitä, ja rahamäärä, mitä näistä saa, niin jos näistä pystyy tekemään paalejakin, niin en osaa kyllä. Täytyy sanoa, että en tiedä. Odottaa niin, että toi tyhjenee tuohon toi heinäläjä. Noin. Olokiläjä. Täytyy sanoa, että toi puu on vähän väärässä kohtaa nyt. Mutta ehkä se on nyt sellainen, minkä kanssa pärjätä. Kyllä toi pelto on vaan joka kerta, tää on tympeä puitava. Kokeillaan, kuinka tää uusi pelto menee sitten, onks tää yhtään miellyttävämpi. Toi on jotenkin, helvetin puska. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on jotenkin erittäin, erittäin omalla tavallaan rasittava puitava, koska se toi mutka tossa, niin se tekee semmosen, se tekee sitä tosi tympiä. Mä en tiedä, pitäisikö sitä kokeilla jollain ihan eri tyylillä, että olisiko joku eri tyyli niin kuin parempi millä tavalla tehdä se, mutta ei muuta kuin seuraavaa peltoa sitten vaan. Mä ajattelin nyt vähän sellaista, että pitäisikö mun testata tällä pellolla, että toimiiko toi helperi tässä. Nimittäin mä kerkeäisin käydä paskalla tässä välissä. ei kai. Kun mulla olisi tässä kyllä kaikennäköistä hommaa, tai no, en mä nyt tiedä, jos mulla on mitään hommaa, mutta voisin kokeilla tosiaan, että toimiiko helperi tässä puintihommassa, koska missään muussa hommassa, ainakaan siis kylvyä eikä kyntöhommassa, niin helperi sanoi saman tien, että no can do. Blocked by object. Ja siellä ei edes ole mitään objektia. Niin mä voisin tosiaan kokeilla, miten se workii. Osaako se edes puida täällä No Man's Landista? Sanopas tuosta. Pannaan vähän vauhtiin mennään. Ja sitten helperi päälle nyt. Oikein jännityksellä katsotaan, kun se vetää pellon loppuun asti, jotta osaako se kääntää siellä tämän koneen vai mitä se tekee. Jos tämä toimii, niin tästä on mulle erittäin suuri apu näissä hommissa.
Varsinkin siinä kohtaa, että kun pellot kasvaa. Mä tiedän, että toisaalta niin kuin, en olisi halunnut niin kuin, pelata tätä peliä tällä tavalla, mutta sitten taas se, että tässä puimisessa menee niin, kuin, niin jumalattomasti aikaa. Siis tässä menee niin, kuin, niin helvetisti aikaa tehdä tää yksin. Ja kun mä tiedän, että tämäkään pelto ei tule riittämään mulle, vaan eikä todellakaan tulekaan, vaan siis peltojen koot pitää kasvaa ja kasvaa ja kasvaa, niin tässä tulee erittäin pitkät setet. Okei, mitä sä teet? Mua jännittää. Ihan pihalla, ihan pihalla. Olisko? Meniskö? Katokas. Jumalauta, suunta ainakin on oikean näköinen. Meneekö se? Lähteekö se tosta? Lähteekö se muka puimaan? Mä nyt en usko. Nyt en usko. Ei pysty. Ei. Meneekö? Tekeekö se sen? Ei jumalauta, se voi vielä säkällä toimiakin. Wuu! Siistiä. Siikataan kaikki yhdessä, kuinka helpperi touhaa. No niin, helpperi pois täältä ja vedän itse manuaalisesti tämän viimeisen, koska mä tiedän, että se ei tätä osaa leikata sillä lailla, kun mä tämän haluan. Mä haluan tämän täysin tästä pois, niin mä sen valmiiksi jo tiedän, että se ei tätä osaa, niin. Silläpäs mä leikkaankin tämän viimeisen pätkän itse. Ihan hyvin toi helpperi tuntuu toimivan tässä, ainakin tässä pitkällä pellolla. Mikään muu homma ei ole kyllä tässä kartalla onnistunut muuta kuin nyt tämä. Ja tämä onnistuu, niin kuin täytyy sanoa, että tosi hyvin. Ei voi niin kuin valittaa yhtään. Jotta tämä niin kuin vörkkii. Tämä vörkkii oikeasti ihan jees. Ei mitään valittamista. Hienosti helpperi sai pellon tehtyä ja saa kyllä vetää noin pari muutakin tosta. Mä uskon, että
että tuota niin, niin se kerkiää ne tekemään siitä, tai se kerkiää, sen on pakko ehtiä tekemään ne siitä. Täällä ei helpperi pelleillä, täällä tehdään töitä saada. Niin mä uskon, että se osaa kyllä tehdä noi ihan täysin tuosta, jotta, tai uskon, toivon siis, että se osaa ne tehdä. Niin mä pystyn, menee paljon nopeampaa, kun mä pystyn, kun tää täyttyy tää tankki niin älyttömän nopeasti tästä ohrasta, niin mä pystyn sitten itäajamaan periaatteessa tuolla raktorilla, koska helpper ei osaa tehdä sitä, se ei osaa ajaa tuolla raktorilla, niin mä pystyn tekemään sen sitten aina itse. Ja joo, kyllä. Kyllä, ja kyllä tota niin, on ollut tuossa vähän puhetta, että kyllä tänne tulee ihan miehistäkin voimaa tänne pellolle jossain kohtaa, tai tänne tilalle jossain kohtaa touhaamaan, että tuossa on Ropen kanssa ollut puhetta, että Roppe tulee tänne vähän touhuihin, ja että saadaan tämä homma jouhevaksi. Tulee vähän silloin tällöin apumieheksi. Niinäs ne kärryt. Kärryt, ne onko ne aivan toisessa päässä? Onpas pitkä pelto, vaikka sen kuinka juoksoo, niin siltikin kestää kauan aikaa. Vetikö se sen mukaan loppu? Kyllä se sen veti, mutta just tuohon reunalle jäi tuollainen, mikä pitää sitten itse korjata. Se on niin hölmö, kun se ei osaa tuota juttua. Siis toi on ärsyttävä tuossa helpperissä, että jos on toi pellon reuna pikkusenkin vähän semmonen erilainen, niin se on heti ihan siinä niin kuin se, että ei saatana, mä en lähde tähän, mä en lähde tähän, tästä ei tule mitään. Mutta otetaanpa siltä nyt tuosta taas. Viljat kyyttihin, niin. Saadaan tosiaan vielä taas täyskärryllinen tavaraa siilohon. Ui että. Kyllä kuulkaa, siilos on nyt mukavasti pian tavaraa. Kyllä siellä nyt mukavasti pian on kuulkaa kaiken näköistä tavaraa. Rahan tuloa ei voi estää, katsokaa, raha rupeaa pikkuhiljaa haisemaan tälläkin farmilla. Rupeaa tulemaan sitä niin sanottua liikevaihtua. Vaikka onhan sitä tietysti, kyllä mä oon aika hyvin tänne farmille kyllä grindannut noilla puilla rahaa. Tosin, että mä olen niin kyllästynyt siihen, että mä en jaksaisi tehdä sitä enää millään. Se on ollut erittäin raskasta tehtävää. Jotta mä oon sitä vähän miettinytkin, että tuon voisi myydä ton sahan tosta tai ton hakettimen. Mä en tiedä paljonko mä sitä saisin, ehkä joku. Mähän näen sen täältä. Sitä saisi 26 tonnia. Eikö niin, kun se myi. Niin onko se toi hinta se 26? Saattaa olla. Oi, kun haukkas sieltä vähän. Oi. Tässä laittaa Placeable Trees modi, jotta saisi pikkusen tänne. Mä haluaisin koivuja tänne, vähän tänne markille. Olisi kivan näköinen, kun tässä olisi pikkusen koivuja. Koivuja tuota, niin vähän siellä täällä ja tuolla. Sillä lailla niin kuin fiksusti laitettuna, eikä... En nyt sojaa satana ylittää toi paskia. Blocked by object. No en, mihinkä sä olet menossa, saatanan pöhölö?
Nyt täytyy sanoa, että nyt mä en enää ymmärrä. Nyt kuule helpperi Heikki helvetti, minä en käsitä mitä sä teet. Peruuta tänne päin ja lähdet sitten kääntämään, että varmaan niin kuin lähdet tuon toista päästä. Eipä siinä mitään. Kannattaa tehdä mensan testi ja masentua. Pollo. Hyvät logiikat hei. Joo, peruutetaan sinne toiseen päähän ja sitten tuota niin lähdetään kääntämään sinne toisesta päästä, voidaan lähteä sinne toista päästä puimaan. Vitun toope. Tällaisille pitää sitten maksaa rahaa. Mutta ei, ihan hyvin on niinku helpperi tässä toiminut. Ei voi ruveta valittaa. Tuommoinen pieni, aina kaikille sattuu niitä ylilyöntejä, eikä voi aina huomata ja. Näin, että kyllä mä niinku toisaalta ymmärrän helperin tuskan. Onhan se tietysti ensimmäistä kertaa aivan uudella farmilla töissä, eikä tiedä minkälainen isäntä on. Ei tiedä, että isäntä on täys perseitä. Ja näin, niin kyllä se varmaan jännittää. Että. Toisaalta ymmärrän helperin tuskat, että ei se kauhean kivaa välttämättä ole. Sitten olisi toi viimeinen pelto, kaikista pienin. Oh boy, vitsi. Tää on oikeasti ohitte. Tämä video on kestänyt tähän mennessä. Niin tunti 29 minuuttia. Puolitoista tuntia on puitu. Joten varmasti ymmärrätte, minkä takia haluan käyttää helpperiä. Onneksi ei ole sellainen ominaisuus päällä, että viljat menisi pilalle. Onneksi mä otin sen pois päältä, kun mä vihasin tämän valametin pikkurenkahia. Niiden ulkonäköä niin kauhean luja, että mä otin sen pois päältä, nimittäin tuossa olisi mennyt tonnin. Tonnin ohorat saatana selväksi, kun se peruuttelo tuossa keskellä peltua. Ei näillä kyllä niin kuin järki päätä pakota näillä helpperillä, se on niin kuin aivan selvä. Se. Mitenkään musta tuntuu, että mä taidan tehdä tämän homman nyt itse. Musta tuntuu, että tää tulee nyt nopeampaa valmiiksi, että vetää itse, kuin se, että katsoo tuota, kun tuo ei niinku oikein tällä pellolla, se ei niinku... Se takkuaa tuossa, se ei niinku vissiin ymmärrä sitä, että se voi mennä tämän pellon ulkopuolelle ja kääntää tämän puimurin siinä, vaan se yrittää kääntää sitä koko ajan tässä pellon sisällä, ja se on tuommoista jonninjoutavaa edestakaisin satana sahaamista tuossa pellolla, niin mun täytyy sanoa, että mun hermot ei kestä nyt katsoa tuota tunarointia, koska tällä farmilla pitää tehdä hommat niin nopeasti ja luistavasti, eikä saatana tällä tavalla. Vittu! Se olisi viimeinen tinki, viimeinen pätkä, perkule, nyt ei ole enää paljosta kiinni, nyt se tulee, Herran Jumala, viimeinen osa, viimeinen soiro. Täytyy sanoa, että nyt on jo ollut puitavaa, tässä on ollut niin paljon duunia tällä pellolla nyt, että ihan siis älyttömän paljon. Näissä pelloissa on ollut duunia ja ei herran jumala. Toivottavasti nyt sitten saadaan jonkin verran rahaakin myös, että sitten päästäis vähän asiassa eteenpäin. Mulla on muutama semmoinen hankinta, mikä mä haluaisin tehdä, tai mikä olisi noin, mutta haluaisin tehdä, vai olisiko se pakollisin.
Tämä saa tyhjätä suoraan tuonne siilohon. Hakia jo raktorin tuohon. Tyhjätä senkin tuonne siilohon. Pestä vehkeet ja lopetella päivä tähän näin. Sitten seuraavassa jaksossa sitten voitaisiin vähän miettiä sitä, että josko me sitten seuraavassa jaksossa myytäis noi, vaihdettais viljat valuutaksi. Ja niin, ehkäpä me tehdään kuulkaa sillä tavalla. Ajetaanpa tuo pesupaikalle nuon. Sitten haetaan Baxteri. Pöröitellään viljat tuon siilohon. Oi, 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 ai, mitä helkkaria mä nyt tein. Nuon. Paljonkohan siellä nyt parleita on? Oikein tekee mieli katsoa se, että paljonko sitä suurin piirtein on ja minkä. Ehkä en mä haluakaan katsoa, paljonko sitä on. No pakkohan mun on nyt se katsoa, saakeli. Sehän nyt on ihan moste tuolta, niin katsoa, että paljonko siellä on. Koska ei ole tullut yhtään seurattua montako kuormaa sinne on tullut vietyä. Sitten kun sinne on tullut vietyä vähän vajaita ja vähän täysinäisiä ja vähän kaikkia, niin ei ole tullut sillä lailla niin yhtään katsottua, että sammuttiko sitä sammutti. No niin. Sitten ruvetaan pesemään. Olisiko tän etupainon nyt pestyä, kun on pois toi? Ei, se ei sitä pesä. Etupaino. Etupainos on todella paskainen ominaisuus. Se ei sitä putsaannu, mutta valametti rupeaa kuulkaa taas kiiltämähän ja vähän kärryjäkin pestä. Jaa, kärrykin putsaantu sen samalla kun pesi valametin ja sitten kuulkaa sitä puimuripesaastahan, ai saakeli. On kuulkaa kun näistä vehkeistä pitää huolta, niin kyllä kelepaa töitä tehdä taas sitten. Vastaan nuo ja kiertähän vähän tuolta. Ai, TX32. Täytyy sanoa, että tää on aivan älyttömän kankia tuota niin puimuri. Tää ei meinaa kääntyä niin oikein mihinään tilassa. Tää on vähän siinä mielessä huono. Mutta hei, nyt meikäläinen kiittää. Kiitos tästä sunnuntaipäivästä teille, että vietitte aikaa tämän videon parissa ja näin poispäin. Ja siinä olisi kuulkaa paalaushommia ihan helvetisti. Jotta mun tekisi niin kuin mieli toisaalta ottaa kaikki täältä, niin kuin esimerkiksi paalata nämä, viedä paalit ja viedä viljat vasta sitten ja katsoa paljonko oikeasti tästä koko peltoryppäästä tuli sitä fyrkkaa. Koska mun tekisi mieli vähän salaa ostaa toinen Baxteri sekä sitten jotain muuta herkkua, niin. Mutta se sitten ensi kerralla. Meikäläinen kiittää, kuittaa. Kiitos, että olette mukana. Moi!